Hei, olen Martta Ylätalo ja olisin kiinnostunut yrityksestäne Parkman Oy:stä. Olen huippuosaaja kaikessa numerotarkkuutta vaativissa työtehtävissä ja muistan ulkoa lukemattomia määriä puhelinnumeroita ja henkilötietoja. Minulla on harvinainen ällistyttävä supernumeromuisti, jonka avulla olen oppinut muun muassa 100 piindesimaalia ja 500 kaverin puhelinnumerot. Olen mestari löytämään virheitä yksityiskohtaisistakin määristä dataa ja henkilötietoja ja osaan korjata ne saman tien, kun huomaan virheen tiedon seassa. Tätä taitoa olisi huikeaa päästä hyödyntämään sisäisessä laskennassa ja kirjanpidossa. Minulla on vankka osaaminen kirjanpidosta ja laskutuksesta yliopiston eri ainejärjestöissä ja työtehtävässäni Hermannin diakoniatalon varustamon erikoisdiakonian sihteerin assistenttina vuodelta 2022. Olen laatinut 5 tilinpäätöstä, 5 tilikautta, 5 talousarviota ja budjettia taloushallinnon tehtävistä eri ainejärjestöissä sekä hoitanut kirkon diakoniakeskuksen laskutusta itsenäisesti kesän ajan sihteerin sijaisena. Olen saanut työstä erityiskiitosta, täsmällisyydestä ja iloisesta, aina positiivisesta asenteesta. Haluan sanoa sinulle, juuri sinä olet arvokas, sinun sydämesi merkitsee. Valitse huippuosaaja, valitse minut.